Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Mun toukokuun loppupuolisko ei mennyt ehkä ihan niin hyvin kuin mä olisin voinut odottaa, koska reissun jälkeen mä tulin kipeäksi ja mun ääni on vielä vähän pois. Niin mä en saanut kuvattua viime viikolla mitään materiaalia, mun piti kuvata, koska se oli mun synttäriviikko. Mut en kuvannut mitään, vaan mä otin ihan rennosti ja lepäilin ja olin myös pois töistä, koska se oli niin paha kurkkukipu ja yskä ja sit vähän nuhaa ja tällaista. Mutta sit osittain mä huomasin, että ne johtuu myös allergioista. Mä kävin hakemaan allergialääke tossa viikonloppuna ja tää on niin alkanut helpottaa nenän osalta tosi hyvin, koska osittain se varmasti olikin vain pelkkää allergiaa. Mut sit sen tiimoilta niin mä ajattelin nyt kokeilla tällä viikolla kuvata tämmösen vähän niin kuin My Week-tyyppisen videon. Ja mä oon just tästä lähdössä töihin. Tänään on tiistai. Ja mä valmistan mulle kahvin mukaan. Ja koska me ollaan nyt siirrytty tämmöiseen kauniiseen melkein kesäaikaan, jossa lämpöä riittää huomattavasti enemmän ulkonakin, niin mä oon siirtynyt jäälatteiden aikakauteen. Teen vaan jäälatteja itselleni. Niin ajattelin semmosen tehdä nyt töihin mukaan. Ja mä pohdin, että haluanko mä laittaa sinne jonkun. Katsotaan, mitäs täällä ois vaihtoehtona. Ehkä mä teen tämmöisen sekoituksen. Mä laitan yhden. Laitan yhden tavallisen ja sitten yhden vaniljamakuisen. Siis vitsi, että tulee niin ihana toi auringonpaiste tällä hetkellä tuolla ulkona, että ei mitään enää. Ja mä oon vaan iloinen, että mä voin jo hieman paremmin. Niin ei mene ohi nämä kaikki kauniit päivät tässä, mitä on ollut, vaikka viime viikolla kyllä tosi kauniita päiviä. Mulla oli siis synttärit perjantaina viime viikolla 22. päivä. Ja silloin mä en vielä tehnyt mitään, kun mä olin vähän silleen niinku, oli vähän niinku siinä ja siinä, että jaksaako lähteä ulos vai eikö jaksa. Mutta sitten mä tiesin, kun mä oon seuraavana päivänä lähdössä Tallinnaan, niin mä päätin sitten kerätä kaikki voimani sinne. Ja olin siis ihan jo silleen niin kuin, sanotaanko semmoisessa terveessä kunnossa, että uskalsin lähteä ja kehtasin lähteä jopa ulos. Säästin sen sitten lauantaihin, mutta se oli ihan kiva, koska siellä oli tosi kaunis sää myös niin Tallinnassa. Ja paistoi aurinko, oli plus 22 ja se tuntui kuin plus 22, kun siellä ei tuullut hirveästi. Niin missä se tuolla se viiva on, että kuinka korkealle tätä saa laittaa. Ja sitten sen viikonlopun jälkeen, kun mun siis oireethan alkoi vasta niin kuin sunnuntai-maanantai välisenä yönä. Mutta sitä ennen mä en ollut kipeä, että oli ihan sitten se viikonloppu, kun me palattiin 14. päivä helatorstaina takaisin sieltä meidän reissulta. Ja sitten mulla oli siinä ihan mukava viikonloppu. Mun veli oli täällä ja me käytiin tuolla Comic-Conissa. Ja sitten oikeastaan otettiin ihan rennosti täällä mun luona se koko viikonloppu. Ja sitten koko viime viikon mä olinkin sitten kipeänä ja nyt sitten uusi viikko, viimeinen viikko toukokuuta. Ja tästä on sitten hyvä suunnata kohti kesäkuuta niin tietysti. Välisenä jotenkin. Tässä noin nyt tuolta. Olkoon, mutta tässä on mun kahvi mukaan töihin tänään. Mä jotenkin kyllä niin tykkään tästä keväisestä säästä, että vaikka mä en ole yhtään silleen niin kuin kesäihminen tai siis kuuman kesän ihminen, niin tämmönen aurinkoinen sää on kyllä aina vaan kivempi ja mä poltan sitä innolla, että jos se paranee silleen kunnolla, niin pystyy sitten lähteä vähän uloskin lenkkeilemään enemmän muuta kuin nämä työmatkat, mitä nyt tulee käveltyä tässä. Mä kävin myös eilen huoltaan mun kynnet ja otin tällaiset perinteiset punaiset, kun en oikein osannut päättää, mitä muuta olisi halunnut, mutta
Oli jo korkea aikakin, koska mulla oli 4 viikkoa. Mä olin just ennen reissua ottanut uudet kynnet. Sitten mulla piti olla huolto viime viikolla, mutta koska oli kipeä, niin se peruuntui, niin nyt vihdoin viimein sain uudet kynnet. Mä en oo nyt tällä viikolla jaksanut itse tehdä lounaita. Enkä varmaan jaksakaan tehdä tällä viikolla muutenkaan lounaita, niin mä kävin tuossa aamulla kaupassa matkalla hakemassa itselleni eväitä, mikä nyt ei ole silleen niinku taloudellisesti ehkä kaikista kannattavin asia, mutta mun aamupala tai aamuvälipala jukutti ja sitten lounaaksi otin tämmösen meksikana salaatin. Tää on ihan aika runsaan kokoinen ja hyvä salaatti. Ja sitten sen kaveriksi vielä proteiinipiirtely. Mun kalenteri kautta muistivihon kansi on saanut vähän enemmän tarroja. Mä ostin tuossa sieltä Comic-Conista, missä mä kävin sieltä näitä muutamia tarroja ja sitten muutamia mä oon saanut eri tilaisuuksista, missä mä oon käynyt. Niin tää näyttää ihan kivalta, koska siis tää on semmonen kalenteri, jota pystyy sitten tai pystyy vaihtamaan tämän sisäosan, että kannet pystyy pitämään niin kuin itsellään, mutta sitten sisäosan voi ostaa uuden tilalle. Niin siinä mielessä tää kansi vähän niin kuin pysyy mukana tässä, missä mennään. Tää on aika hauskan näköinen. Työpäivä pulkassa ja kello on nyt vähän yli 4. Se on itse asiassa 10:00. Ja täällä tuulee. Mä lähden tästä kotiin just nyt. Mä oon tässä just pakkaamassa mun työlaukkua ja kirjaimellisesti löysin tuon kameran täältä repusta. Ai niin, mun piti kuvata videota, että hyvää huomenta. Tänään on keskiviikko ja mä siis eilen taisin kuvata viimeksi, kun mä lähdin töistä ja sen jälkeen en edes koskenut kameraan. Niin nyt ollaan sitten tässä niinku keskiviikkopäivässä. Niin ehkä mä tänään on vähän taiteellisempi tämän kuvaamisen kanssa tai sitten saa nähdä. Mutta mä oon tästä just lähdössä töihin ja itse asiassa hyvä kun sanoitte, niin mun täytyy muistaa ottaa mun omakin tietokone mukaan, koska mä ajattelin editoida sillä yhtä videoa, kun se on huomattavasti helpompaa editoida tuolla mun omalla ohjelmalla, tai nopeampaa sanotaan. Ei helpompaa ja nopeampaa. Ja tällä kertaa, koska mä haluan olla nopeampi ja mulla ei ole aikaa niinku keskittyä ja tapella Premierin kanssa, niin sen takia sitten otan oman koneen mukaan, että mä saan tehtyä sen asian paljon nopeammin, mikä mun pitää tehdä, koska mä nyt olin 2 viikkoa lomalla ja sitten viikon sairaslomalla, niin mulla on vähän asioita rästissä, vaikka ei niitä nyt pitäisi silleen niin kuin ajatella, että ne on, tai siis ei tarvitse tällä viikolla tehdä niin 2 viikon työtehtäviä, että pitää nyt ihan niin muistaa vaan semmoinen asia, että ihmiset on inhimillisiä ja kaikki sairastuu ja kaikki näin poispäin, niin asioita tapahtuu elämässä, niin se ei jollain tavalla velvoita tekemään asioita silleen niin kuin tuplatehokkaasti seuraavalla viikolla, mutta joitain asioita kuitenkin pitää kirjaa kiinni. Niin sen tiimoilta se on myös helpompaa, jos mä vaan editoin sen mun omalla koneella, niin näin. En tiedä mikä selitys tää oli tähän, mutta ajattelin vaan ilmaista, että kyllä tunnistan oman arvoni ja olen ehdottomasti sen kannalla, että parempi onkin ettei tarvitse venyä kaikkeen. Niin sanotusti, vaikka työstäni pidän ja sun muuta. En tiedä, jos mä taas selitän aivan liikaa, mutta joo. No nyt tässä just katson, että mulla kaikki mitä mä tarviin. Täällä itse asiassa kuulokkeet puuttuu vielä, mutta sit muuten on kaikki, niin sitten mä oon valmis lähtemään ulos tästä asunnosta ja kohti metropysäkkiä. Mä en tiedä, selitikö mä tämän asian äsken jotenkin fiksusti, mutta siis tarkoitan enemmän sitä, että mä siis arvostan työtäni hyvin paljon ja sitä, että on paljon asioita, mitä pitää tehdä niin kuin kun on ollut 3 viikkoa pois, niin pitää tehdä tietenkin asioita vähän enemmän, mutta kuitenkin se, että pitää ymmärtää se inhimillisyys siinä, että kuitenkaan kaikkeen ei tarvitse venyä ja yömyöhään ei tarvitse tehdä töitä, että kyllä asiat odottaa oikeasti aikansa tai semmoista asiat. Et se on ehkä enemmän kiinni priorisoinnista just, että miten asioita priorisoi ja mitkä tekee ensimmäisenä ja näin. Niin, jos toi aikaisempi kuulosti vähän sen, että jotenkin itsekäältä kommentilta, niin sitä se ei tosiaan
ollut. Menossa alaspäin. Turn midboat. Going down. Sinä mun hiukset näyttää jotenkin ihan villeiltä, kun laitan ne nyt kiinni, että noi kiharat pysyis vähän edes jossain kunnossa. Menee tästä töihin, mutta en tehnyt kahvia itselleni aamulla mukaan, niin mä nyt kamppailen sen kanssa, että käykö mä ostaa kahvin tosta asemalta ennen kuin mä menen töihin, koska eväät mun täytyy kuitenkin käydä ostamassa. Niin en tiedä. Välitaso. 4 Mitä teen? Intermediate level. Mut sit loppupeleissä mulla ei ollutkaan hirveä kiire, koska pystyn kävelemään ihan rauhallisesti tonne metroasemalle, mikä on ihan kiva. Ettei tarvii juosta. Varsinkin tässä kunnossa mä tiedän, että sit olisi hirveä yskäkohtaus, jos mä lähtisin juoksemaan tästä tonne metropysäkille. Tai tonne laiturille asti. Kävin ostamassa kahvin tuossa työmatkalla, koska mä siis en tiedä mitä tapahtui, mutta mä olin siis myös käymään kaupassa hakemassa evästä, mutta sitten sen kaupan ne lasiovet, mistä mennään niinku sisään, niin ne oli kiinni. Ja sitten mä vaan kävelin siitä ohi ihan hämmentyneenä ja sitten en edes niinku yrittänyt päästä sisään sinne kauppaan. Sitten mä päädyin ostamaan Starbucksilta venttikokoisen jäälaten ja nyt mulla ei myöskään eväitä tälle päivälle niin kuin, tai lounasta. Mutta onneksi tuolla alakerrassa on vielä ruokala, mistä saa lounasta kyllä ostettua, niin en nyt sinänsä sillä niin nälkään kuole tästä, mutta koomista vaan, että tolla tavalla meni niin hämpille, niin en sitten lähtenyt ostaa sitä lounasta sieltä. Ja sitten oli oikeastaan valintoja siinä, että käynkö hakea sen kahvin vai menkö ostaa lounaan ja sitten lähden töihin ja näin poispäin. Päädyin sitten kahviin. Otin isokokoisen sen takia, että mä saan sitten juotua myös tässä aamulla vielä töissä, mutta mä voisin itse asiassa katsoa, että mitä siellä on tänään lounaana. Mä toivon, että siellä on jotain hyvää, koska jos siellä ei ole, niin sitten onkin vähän isompi ongelma tässä. Meidän keittiön lasagne, mitäköhän se siis on. Mutta se on hyvä. Siellä on broileri ja nautajauhelihaa siinä lasagnessa, niin se on itse asiassa perfect, koska mä itse syö paljon niinku sianlihaa. Niin mä pyrin välttää sitä hyvältä ja valkosipulia. Meidän keittiön lasagneen valkosipuli on aina niinku hyvä idea. Toki työkavereiden mielestä se ei välttämättä ole niin hyvä idea. Joo. Kuulostaa hyvältä. Ei siis mene niin sanotusti rahat hukkaan, kun maksaa lounaan tosta. Kun se on jotain, mitä se on, 8 € vähän päälle, niin kuin henkilöstöedun kanssa. Kuitenkin. Mut joo, mä aloitan nyt mun työpäivän tästä. Kello on tällä hetkellä 4:30. Ajattelin, tai olin tekemässä lähtöä kotiin jo vähän aikaisemmin, mutta sitten mä silleen, mä päivitän tämän mun tietokoneen vielä ja nyt mä otan täällä, että tää suorittaa tämän päivityksen loppuun, koska mun pitää ottaa tää kone mukaan tänään kuitenkin täältä, niin tässä mä nyt sitten oottelen, että taisi valmista. Sanoin, että 98%, mutta en tiedä, että onko tää 98% jostain ensimmäisestä osasta vai onko tässä useampi osa vielä. Ja miksi mä näytän jotenkin oudolta? Mä en tiedä. Onko mun jotenkin liian vähän ripsiväriä tai jotain? En osaa sanoa, mutta nyt se ainakin sampahti. Mutta saa nähdä, käynnistyykö se enää. Mä siis tarvin tämän mukaan, kun mä oon huomenna eri työpisteellä, niin sen takia mun täytyy ottaa tässä tätä konetta. Ja muutenkin pitäisi ehkä ottaa, että ne päivittää itsensä loppuun, koska ei sitä koskaan tiedä sitten, että mihin tilaan se sitten päätyy sen jälkeen, kun se on sen päivityksen tehnyt. Mutta tässä mä nyt oottelen. Hyvää huomenta. Se on torstai ja mä en eilen taaskaan työpäivän jälkeen kuvannut yhtään mitään, niin jatketaan sitten seuraavasta päivästä. Mulla on tänään aamupäivän, mä oon toisella toimipisteellä ja sitten mä siirryn iltapäiväksi toiselle toimipisteelle kenraaliharjoituksiin, kun huomenna on kevätjuhlat, jotka mä juonan, niin pitää sinne mennä. Mutta mä oon tästä nyt
menossa metrolle ja siitä rautatieasemalle ja siitä sitten junalla seuraavaan pisteeseen. Ja mä taas pohdin, että pitäisikö sitä ottaa kahvi tosta asemalta, koska en tehnyt nytkään itselleni aamulla kahvia, koska mä kantaa sitä mukia mukana koko päivän, kun pitää olla menossa, mutta mä pohdin sitä koko metromatkan ajan. Mut varmasti otan, koska mä kaipaan kyllä kahvia tähän aamuun. Alkaa olla tää päivä paketissa, niin voi tästä lähteä kotiin valmistautumaan huomisiin valmistujaisjuhliin, joissa on itse juontamassa, niin pitää vähän harjoitella nimien lausumista muun muassa, koska pitää luetella kaikki todistuksen saajat huomenna. Ja se on ehkä asia, mikä mua eniten ehkä jännittää tässä, koska en ole mikään paras nimien lausuja, sanotaanko näin. Niin joo, siihen menee varmaan tää ilta, että mä valmistaudun niihin valmistujaisiin ja sitten lueskelen niitä nimiä läpi. Ja pohdin, miten ne lausutaan joitain nimiä, koska siellä on vähän haasteellisimpia nimiä myöskin. Mä oon tästä just menossa nukkumaan, mutta mä ajattelin, että mun nyt vihdoin muistin, että pitää kuvatakin tätä videota. Että ehkä siis silleen niin kuin paras suoritus multa tämän videon osalta. Mutta mulla tässä sillä aikana oli laitoin tän kasvomaskin itselleni, kun huomenna pitää näyttää huomattavasti paremmalta ja vähän ehostetummalta, niin ajattelin, että toi auttaa ihan kivasti tässä illan aikana. Niin mä oon harjoitellut noita ääntelyjä noiden nimien osalta, koska niitä pitää lausua huomenna ja se on ehkä sellainen asia, mitä mä inhoan. Mä taisin sanoakin sen tuossa aiemmin. Tai en inhoa, mutta mä en ole niinku hyvä siinä. Siis asioiden lausuminen on mulle välillä tosi vaikeaa ja mun on hyvin vaikea jotain tiettyjä sanoja, ihan siis suomen kielessäkin tiettyjä sanoja, niin mun on vaikea sanoa. Esimerkiksi adrenaliini on yksi sellainen, mikä on tosi vaikea mulla sanoa. Ja toinen on se mitenköhän se lausutaan? Toinen niinku englanniksi. Niacinamidi. Mä en ymmärrä, miten tää on niin vaikeeta. Niacinamidi. Niinku lausua asiat. Jotenkin niinku mun päässä ei vaan niinku loksaida kirjaimet, jos ne on tietyssä järjestyksessä jossain sanassa. Niin sen takia mä oon nyt harjoitellut tässä tän illan ajan, että mä saan jollain tavalla edes niinku ääntää noin oikein. Toivottavasti. Niin, mä toivon, että mä saan nyt hyvät unet, että mä en nyt stressaa liikaa tästä niinku asiasta, vaan että mä saan nukuttua hyvin ja sitten mä oon huomenna valmis. Itse asiassa mun piti katsoa vielä toi mun mekko, minkä mä ajattelin laittaa huomenna päälle kuitenkin. Niin että missä kunnossa se onko, se on itse asiassa vielä tuolla pakattuna. Mutta mä en tiedä itse asiassa sanoinko mä tälle videolle jo, mutta eilen illalla joskus 8 aikaa. Mutta siis eilen illalla 8 aikaa kuuluu tuolta ulkoa semmosia niinku laukauksia. Ja sit mä olin silleen, oliko toi ase, mikä tuolla äsken niinku laukesi tuolla ulkona. Ja sitten meni hetki, niin sitten niitä kuuluu niinku enemmän ja lisää ja näin poispäin. Ja sit mä olin vähän silleen, että niinku, mitä täällä tapahtuu. Ja sit mä katoin ikkunasta, niin kukaan ei kuitenkaan, tuolla siis ulkona käveli ihmisiä ja kukaan ei niinku panikoinut. Mutta tämmökö mä ajattelin siis laittaa huomenna. Ja sitten se tulee näin päin päälle. Ja siinä on tää kiva, tää on mun mielestä kiva kukkaismekko. Niin laitan tän huomenna. Mutta niin sitten mä olin silleen, että niinku, mitä tuolla tapahtuu, koska ihmiset ei panikoi. Koska luulisin, että siellä niinku panikoitaisiin, jos olisi niinku oikeasti jotain niin, vakavaa, mitä siellä tapahtuu. Niin sit mä googlettelin ja katselin kaikkia niinku, tai etin vaan niinku tietoa, että mistä tämmöisestä asiasta tiedotetaan, jos tämmöisiä niinku tilanteita tapahtuu. Ja sitten ottaen huomioon, että edeltävän viikon sunnuntaina mä olin tuossa parvekkeella ja sitten mä huomasin, että tuossa niinku mun piha-alueella kävelee sotilas
tai henkilö, joka oli sotilasvaatteet päällä ja sillä oli ihan niin kuin ase ja se käveli tossa ja sitten se otti ja sieltä tuli pitkä letka niin kuin tommosia pakettiautoja ulos tosta yhdestä vanhasta niin kuin tehdasalueelta. Ja mä olin siitä jo ajattelin, että onko tämä ihan normaalia, mutta sitten kävi ilmi, että mä löysin tuolta jostain maanpuolustus mikäli sivu oli tiedotesivulta, että se oli vaan siis harjoittelua, josta oli tiedotettu kyllä sitä kautta. Mutta mä rupesin pohtia, että ihmiset, jotka niinku asuu tällä alueella, niin niitä pitäisi ehkä tiedottaa vähän silleen niinku paremmin näistä asioista. Tai jotenkin silleen tuoda tietoisuuteen, koska kuka oikeasti niinku, lähtee etsiä tuommoista tietoa. Tai no siis varmaan lähtee, mutta esimerkiksi kuinka moni niinku, hätäpäissään esimerkiksi soitti johonkin 112 tai jotenkin tällaiseen niinku sen tiimoilta tai asian johdosta. Koska itsehän ajattelen heti ihan realistisesti, että voiko tämmöistä oikeasti tapahtua, että onko tää vaan joku niinku harjoitus tai mitä täällä tapahtuu. Ja sitten varsinkin kun kukaan ei tuolla ulkona panikoinut, niin en lähtenyt itsekään panikoimaan sen enempää. Mutta anyways, niin se kesti siis se siis kesti ilta 8:00 yö 4 se paukuttelu aina silloin tällöin, niin en saanut oikein nukuttua viime yönä. Vaikka sitten kun laitoin oven kiinni, niin sit sai kyllä ihan hyvin, tai ei kuulunut äänet niin paljon tänne, mutta kuitenkin sit mun tuli kuuma, koska oli toi ovi vähän, niin kuin piti pitää ovi kokonaan kiinni, toi parvekeovi, kun nyt mun pitää sitä normaalisti vähän niin kuin raolla. Niin anyways, niin mä toivon, että mä nyt saan vähän niin kuin parempaa unta. Ja itse asiassa mun piti katsoa. Voi olla, että mä oon kyllä käyttänyt kaikki, ettei mulla oo enää yhtään noita tommosia niinku silmän alle laitettavia geelilappuja, koska ne ois ihan kätsyt. Yes, on mulla täällä Cooling Eye Treatment, joka on siis menossa vanhaksi tässä nyt kesäkuussa, niin mä laitan tän tonne jääkaappiin nyt yöksi, niin saan aamulla laitettua sen mun kasvoille tai silmien alle. Noin. Mut joo, nyt mä menen nukkumaan. Tai yritän ainakin mennä nukkua, että en ois missään paniikissa. Tää kamerakaan ei tykkää enää tarkentaa, joten hyvää yötä. Hyvää huomenta. Mä oon ollut hereillä jo hetken, niin mä ajattelin, että mä teen nyt mun ihonhoitorutiinin ja sit laitan noi silmälaput tuohon silmien alle ja sitten pystyy hetkeksi vielä tekemään tai pystyy hetken tekemään jotain muuta ennen kuin tää sit laittaa muuten koko kasvot kuntoon ja kaikki muutkin. Niin mä tässä just teen tän mun ihonhoidon, mikä nyt on vähän niinku muuttunut tässä viikkojen aikana. Mä oon siis alkanut käyttää tällaisia niin kuin lappuja aamuisin, että en pese kasvoja enää silleen kunnolla. Koska ne pesee illalla, niin mä ajattelin, että tää niin kuin riittää tähän niin kuin aamuhuhteluun, koska ei sitä ole tehnyt mitään muuta kuin nukkunut siinä välissä, kun edellisen kerran kasvot pesi. Sitten siihen vielä seerumi päälle. Ja mulla nyt on täällä vähän erilaisia seerumia, mitä yritän vaan kuluttaa loppuun, mitä mä oon joskus jostain saanut. Tai hankkinut testiin tommosia pienempiä paketteja, niin ei niissä ei ole mitään silleen niin kuin logiikkaa sen takia. Tai että sysätään tiettyjä ainesosia. Noin. Ehkä se riittää. Sitten mä laitan kasvorasvaa vielä, kun toi tosta vähän kuivuu. Jotenkin ihan kylmää tää sorbettimaiden voide, mitä käyttää. Tai viileetä. Ja nyt tähän sitten kaveriksi mä hain ne laput.
Noin. Nyt mä annan näiden olla hetken ja palaan sitten kohta laittaa itseni muuten. Huomaan, että lähdin tänä aamulla aika niin vauhdikkaasti liikenteeseen. Jätin mun kamerankin kotiin. Ja hirveän kiire lähtee, että mä ehdin ajoissa tonne tapahtumapaikalle tai siis meidän oppilaitokseen. Ja sitten oikeastaan koko päivä meni siinä, että mulla oli se juonto. Se meni tosi hyvin, vaikka muutamissa nimessä takertelin, mutta ne nyt menee nopeasti ohi. Ja pyytelin anteeksi mun väärin lausumia nimiä niin muuten kuin siinä. Niin mä oon nyt tästä otan junaa, että mä sen kotiin. Sain ruusun myöskin sieltä. Ja sieltä se mun juna tuleekin. Hyvää huomenta. Vitsi, täällä ulkona on ihana auringonpaiste. Ihana, että päästään aurinkoon. Tänään on lauantai. Tää lauantai-aamuun piti lopettaa tämä video eilen, mutta mä ajattelin, että mä otan tähän vielä nyt tän aamun. Tai teen tällä aamulla vasta nyt tän lopetusklipin. Mun hiuksetkin näyttää ihan, tai toi on jotenkin yön yli tuossa nukkunut. Niin toi pantari on ihan sekaisin, mutta anyways. Niin ajattelin, että mä teen tässä nyt tän lopetusklipin. Ja alan editoimaan tätä videota, koska mulla on tänään menoa tossa tänään koko päivä menoa, mutta mä en ajatellut kuvaa sieltä mitään niin koko pitkää videoa, vaan mä teen siitä varmaan vähän lyhyemmän shorts-videon siitä, mitä mun päivään sisältyi, mutta tähän otin vielä mukaan tähän, koska en tiedä. Tää video on muutenkin vähän tosi sekava ja siis niin paljon kaikkea tapahtunut tällä viikolla. Tai jotenkin, kun tää on ollut nyt ensimmäinen semmonen kunnon viikko, kun mä oon palannut takas töihin ja niin kuin loman jäljiltä ja sitten loman ja sairastelun jäljiltä, niin sitten sen tiimoilta tää on vähän ollut sellainen niin kuin, että asioistaan pitää ottaa vähän selvää ja palauttaa mieliin myös joitain asioita, että ei ole silleen ihan mennyt ehkä putkeen. Tai siis on ollut paljon sellaista, että en ole ihan vielä kartalla kaikissa asioissa ehkäpä, mutta niin ehkä se jollain tavalla välittyy myös tässä videossa, että video on vähän kanssa sekava, koska jotenkin oli vaikea tulla takas niin tähän tämmöiseen videomoodiin sen reissuvlogin jälkeen. Mutta mä en myöskään tässä niinku toukokuussa kuvannut viikon vlogiputkea. Ja mä rupesin vähän pohtimaan, että onkohan se semmonen, että mä haluan tehdä sitä joka kuukausi, vai yritänkö mä tehdä vähintään niinku 2 videoa kuukaudessa. Okei, nyt huomaan niinku sen, että kun ei ole tehnyt tästä toukokuusta vlogiputkea, niin toki niinku mainostulot on huomattavasti pienemmät verrattuna aikaisempiin kuukausiin, ja se on ihan ymmärrettävää, että ne on, koska videoita on tullut vähemmän. Mutta mä ajattelin kokeilla ehkä niinku nyt kesän ajan silleen, että jos mä saisin tehty 2 videoa viikossa, ja että olisi vähän pidempiä videoita, niin että miten se vaikuttaa niin kuin noihin mainostuloihin. Niin, en tiedä, mitä tässä kesäaikana tapahtuu. Mutta olen siis pohtinut asioita, että onko se, koska mulle ehkä tuli tuossa huhtikuussa ensimmäisen kerran silleen, että ei niin kuin jaksaisi tehdä näitä viikkovideoita, ja sitten aina kun mulla tulee se fiilis, että joutuu tekemään vähän niin kuin pakosta asioita, niin sitten mä alan pohtia sitä, että onko se semmoista, että mä haluan tehdä sitä oikeasti. Niin sitten sen tiimoilta niin pohdin, että tuleeko tämä menee todella pieleen, jos mä teen tämän tästä tälleen niin kuin ilmassa, vai pitäisikö se tehdä mun tuosta niin kuin tiskialtaan päällä, että ei vahingossakaan. Mulla on penkit ylhäällä tuolla, koska mulla on robottiimuri, joka imuroi lattiaa, niin sitten mä oon nostanut noin penkit ylös. Enkä tarvinnut niitä, niin en ole laittanut niitä takas alas. Mutta ehkä tää on turvallisempaa tehdä tässä tiskipöydän päältä tää kaato, koska tää on niinku ehkä niinku tää paras osuus tässä jäälaten tekemisessä, että saa kaadettua sen tonne maidon joukkoon. Ja sitten tekee tommosen kivan kuvion siihen. Mut mihin mä jäin? En enää muista mihin asioihin mä jäin, mutta kuitenkin niin, että mä nyt kokeilen tässä vähän erilaisia videoformaatteja ja katsotaan mihin päätytään, mutta se on ainakin varmaa, että nämä niinku sunnuntain videot ei tule loppumaan tässä. Tää on ehkä niinku paras tää. Se on niinku suklaa hazelnut toi kapseli Starbucksilta. Niin, se on nyt jotenkin mun suosikki. Siinähän ei ole siis yhtään makeutta tai mitään, vaan siinä on vähän semmonen niinku suklaan ja mikä toi on, onko se hazelnut
hasselpähkinä, onko se hasselpähkinä, niin sen yhdistelmä, semmoinen maku, niin se on tosi kiva. Mut ennen kuin mä... Siitä on tuohon takaisin alas. Mut ennen kuin mä lopetan nyt tän videon, niin mä haluan näyttää, mä sain siis synttärilahjoja mun työkavereilta. Mulla oli siis synttärit silloin viime viikon perjantaina, niin kun palasin toimistolle vähän viikko niinku myöhässä, tai siis, no okei, mun synttäreistä en viikkoa myöhässä, mutta kuitenkin silleen, niin oli siellä pari lahjaa odottamassa. Ja siellä oli muun muassa tällainen kirja, jossa on siis tehtäviä, joita voi tehdä silloin, kun olo tuntuu vähän turhautuneelta. Ja mun mielestä on ehkä täydellinen kirja, mitä voi sitten täytellä aina silloin tällöin. Ja täällä on siis tosi tämmöisiä hauskoja tehtäviä täällä sisällä, niin pitää alkaa kantaa tätä mukana, että aina kun tuntuu siltä, että joku ottaa päähän, niin mikä melkein koko ajan nykyään, niin sit voi täyttää tätä. Ja sitten toiselta mä sain, käytin se saattaa tähän jääkaappiin, mutta täällä on siideriä, mikä on brittiläistä, tai siis brittiläistä siideriä, niin aivan ihana. Ja sitten oli suklaalevy, ja tää on siis ehdottomasti mun lempisuklaa näistä tummista suklaista, tää minttu-versio. Ja sitten täällä oli vielä ihanat, mä oletan, että täällä pussissa on tämmöset pikkumyysukat, pikkumyyjuhlasukat, sukat, mutta en oo avannut tätä, niin en osaa sanoa, mutta ehkä täällä on täällä, vitsi, vähänkö söpöt. Täällä on tämmöset harmaat sukat, missä on vähän pinkkiä, sitten on tämmöset ihanan väriset sukat, nämä on vähän hauskat, missä on kans pikkumyy tossa. Hauska. Ja muumithan on kans yksi mun suosikki tai on lähellä sydäntä oleva asia, koska itse olen semmoisesta kaupungista kotoisin, jossa muumimaailma muun muassa on, ja se on ollut mun ensimmäinen kesätyö. Näin, mutta tämäkin on kiva boksi. Mutta nämä on kivat, nämä sukat, ehdottomasti jatkoon. Sitten kun tulee taas semmoiset sukkakelit, että voi käyttää tällaisia pidempivartisia sukkia, niin nämä on hauskat, vähän kivat. Ja sitten vähän tällainen niin kiva väripilkku, jos muuten on jotenkin tummat vaatteet, että tää siideri on sees. Jos on jotenkin muuten tummat vaatteet, niin nämä sukat on kyllä tosi kivat. Joo, mutta mä menen nyt editoimaan tätä videoa, koska tässä vilkkuu kamera, toi akkuvalo myöskin, niin kiitos kun olit tässä vähän sekavassa viikossa mukana ja nähdään seuraavan videon merkeissä. Moikka! You have to be your biggest fan. And when things are really tough and they're really rough and nothing's working, but there's something inside of you that says, I just have to follow that. Because you don't know who